Kyllä. No ei kun mä katsoin sitä. No niin. Vesellaan! No mä haen nopea kali. Alkoholisti. Vetän niinku 4 vitosta ja jne. Ei. Oceans! On On siellä siellä vedus. On siellä 2. Joo. Sinne Ei siellä ole enää. Ei siellä ole enää vitsi. Joo, tosiaan. Ihan pieni sekunti puhitsu. Halo. Moi. Halo. Kuuluuko nyt paremmin? Joo. Edelleen meillä samalla. IT-tuki Riku. Joo, etänä. Joo, se silloin kesäloma. Se juo... Nyt kun on... kaljaa. Ja se juo kaljaa täällä. Ei kun ei täällä. En mä siellä, mä oon kyllä kotona. Pitää sitä nyt kaljaa juoda lomalla. Pittämättä. Vittu. Pakittakaa. Mikä vitun kesäloma, hei. Hei, Se on sellainen loma, mitä sä pidetään kesällä. mikä on kesäloma? Ei oo Se mitään. on sellainen loma, mikä pidetään kesällä. Ei oo mitään, Sellainen, mitä sä oot pitänyt vuoden verran. ei oo mitään kesälomia. On vain töitä. Nyt menette kaikki takaisin. Saku pittaamassa siellä jollain ressun keikalla. Juu. Ei tuu. Saatana! Sen Kato, mutsin. kun vaan meinaa kuolla. Kuolin jo. Voi vittu sun kanssa. Vittu! Lensi. Vois mä ottaa sen... Vittu kun tulee kanaattia niin vitusti. Mä kuolin. Mäkin kuolin. Tuolta yläkerran. Ei tää nyt ookaan 10 kertaa kun kuulen, ei oo varaa homman saarihelminen suhteen. No vittu! Sanonko suoraan, että minulla ei ole ollut rahaa siihen, Puhitsu? Olen ollut työttömänä! Sit skipataan tää seuraava kohta, että Okei, no miten me skipataan tää? tulkaa mun perään, sitten mä yritän mennä tai niinku kohdan kerrallaan, että... Miten tää toimitaan vittu? Ei! Shifty! Ei hätä! Ei hätä! Mä elän vielä! Ei tainnut selvitä. Ei. Tää on tulla sitten tää kohta vähän nopeammin, kun ne yrittää ampua meitä tuolta. Lennä! Ei lennä! Vittu ihan kun mä olisin koittanut vääntää paskaa tässä näin vittu. Otti vielä tässä jotain. Noniin. Riku! Riku! Jeesus! Riku! Ei! Oi! Et pääse ylös. Tai! Ammut vielä. Joo, sori. Ammu kumpaankin polveen naulaa, jos se haittaa. Viitu saatan! Se on kun mä tässä pelissä. Ei meillä on mennyt tästä No, puoli niin, tuntia niin, aikaa niin. vittu, ja tästä ei oo vittu mennyt tehnyt yhtään. Helttiboksi sit siinä seinässä heti just. Help me! Sit lähdetään taas parkkooraamaan. Tää on sit vaikein kohta. Ei, Tiedättekö? ei. Noniin. Ja sit tää on sit vaikea hyppy seuraavaksi. Mä voin mennä... Jeesus! taaksepäin. Olin perseestä! Saku tuli perseestä. Joo, Saku meni Kuopioon. Saku lähti kuolla. Tämä on En meekään. No mä menin ekana näköjään. No vittu kun en mä osaa Ai kato, mä selvisin vittu, mitä helvettiä. Harjoittelee. Skill issue. Jumper jump, noin. Tossa vittu heti ensimmäisenä kun avaat Joo asetuksen. vittu mä näin sen kyllä, älä huuda! Kyllä minä näin! Niin, nyt ne sai kaikki nää. Saatana! Kato, Mitä vittua? heippa Riku! Heippa Mitä Riku! helvettiä? Mikä vittu mä oon teräs? Mitä vittu mä osuin?
Voisitko kuolla? Voi vittu pikkuhiljaa? ihan oikeesti. Nyt riitti, mä otan sen ongelman. Me löi vaan 4 kertaa Perkeleen Riku Louko saatana valittaa sen. Ei vittu, mä No, oot paska. kätellä omien käteen vittu ja... Ota sinä penis kätteen ja vittu tee siinä jos jotain. No enemmän mä sillä teen kuin sinä. Mä en onneksi kuule sua, kun mulla ei oo kuulokkeet päässä perkeleen. Hyvä, oot homo. Ei oo sinäkin. No mitä vittu, ei sun pitänyt kuulla mua. Ai vittu. Eiku miten sitä tapahtuu? Mä painoin vittu sitä hyppynappulaa, että saatana vittu tää on paskaa peli! Paska saatana näppäimistä! Ei! Kuoliko se? Joo, Ei koska vielä, mä sais tikattua sitä 2 kertaa ja direct hitin. Joo, mut mä Ei kuollut kuolin. vielä. Just kuoli. Vittu. Ei vittu, sehän on Olli! Hei hei hei, Olli, mulla on striimi päällä. Oh my god. Olli, voiks antaa yhden kerran vielä sen No. No. Vittu mä tykkään tästä. Haluatko lisääkin ääniä? Mä voin soittaa. Anna pieni hetki. Oota. Jesus fucking Christ. Sitten nyt vittu mulla on striimi päällä, kaikki kuuluu. Älä laita! Oi vittu, Charlie kärktyy vittu. I died. Saakko nyt vittu? Mitä vittu sä haluat mä teen? Ne oli huonot granaatit, mä heitin ne molemmat. Mä heitin Vittu sulla molemmat. klippaa ääni! Mitä? Ei. Näinkö sä Rikonen? Näin. Leisit sitä suoraan mun ruudun läpi vittu. Mutta ei silleen, että tää Riku olisi oikeesti pyörimässä enempää riittää. Ammu se plasmusarke peränä. Aha, kiitos. Kuoli siihen Nigle-räädykseen. Mitä vittu? En mä tehnyt mitään päällä. Mut tapettiin justiin se Petri. Mulla on tässä tarkalleen puoli tuntia aikaa ja toi auto ajoi mua päin! Auto! Oi hyvä vittu. Kuulostaa, että joku kuoli just. Joo, mä kuolin. Mä kohta laitan soimaan vittu. Bad for the boat. Bad. Ja vittu! Tako! Miksi se vittu se ottaa muut aina? No kun sä oot lähimpänä sitä kun Vittu, spavnataan. enkä ole. Ai! Sako! Joo, ei kai tässä mitään. Mäkin laitan pelit ja vehketkin. Hei, kiitoksia tosi paljon kaikille katsojille ja nähdään taas. Hei hei!